mennään sitten kadun yli. Silleen ei oo ikinä menty. Noniin, niin kuin näette, niin täällä on aika monen liikenne. Aha, nää pysähty. Mitä ihmettä? Eihän tää voi olla totta. Noniin, tää koko mopo-armeija lähtee kohta liikenteeseen. Noniin, nyt mennään. Ja vauhdilla. Helvetti mikä liikenne täällä on. No mun täytyy nyt mennä pois alta, koska mä jään ihan oikeesti tänne alle kohtaan. Aha, täältä syöttäällään toiselta puolelta. Ei tällaista liikennettä ole missään.